Ensinnäkin onneksi olkoon. Kiitos. Se oli sulle nyt ensimmäinen kerta näillä poluilla. Minkälainen fiilis siitä jäi? No tosi hyvä fiilis. Ihan mahtavat polut on tuolla mennä ja tunturi päällä, niin vilkä sivulle, niin onhan nää ihan mielettömät maisemat, missä juosta. Sun vauhti oli hurja, eli sä myös ehdit näköjään vilkuilla maisemia. Sä olit hetki sitten tuolla Ylläksenkin huipulla. Miltä siellä näytti maisemat? Hienolta näytti. Mukava semmonen viileä tuulenvire siellä vilvotti. Mutta hieno päivä juosta ja makea reitti. Miltä se juoksuvire tänään tuntui? Ihan ok. Pikkasen oli väsyneen oloiset reidet tuossa alussa, mutta kyllä ne siitä sitten aukesi. Ja tänään kulki nuo ylämäet ihan mukavasti, vaikka ne oli kyllä aika haastavia. Niin en tiennyt, että siellä on tuommoista louhikkoa vastassa, mutta ihan ok. Pientä vatsaprobleemaa oli tuossa, että joutui tuolta Pirunkurulta, kun lähdin tänne maaliinkaan, niin joutui pikkasen himmailemaan tuossa alamäessä, mutta ihan ok, ei mitään suurempia ongelmia. Oliko sulla tänään kaikki niin sanotusti pelissä, koska aika pian lähdit omille teillesi? No mä halusin tämmösen hyvän kovan suorituksen tähän. Tässä nyt alkaa treeniblokki sitten kohti OCC:tä, mikä olisi päätavoitteista tälle kaudelle. Niin mä ajattelin, että tässä on varaa mitään myös kovaa. Mennään lyhyesti Anastinan kanssa. Sulla periaatteessa on jo maajoukkue edustuspaikka sinne Espanjan tienattu, koska sinne pääsee myös ITRA-pisteillä. Eli nyt kakkoseksi tänään tulevalle tarjotaan sitä kisalippua sitten ensimmäisenä. Sulla on kuitenkin vielä kauden loppukesä yksi pääkisoista edessä. Kerro siitä hieman. No OCC:llä olisi tarkoitus tänä vuonna kanssa kisata toista kertaa. Ja olen menossa nyt ensimmäistä kertaa leireilemään korkeille ennen sitä, että katsotaan, olisiko siitä sitten hyötyä. Sais vielä piikattua kunnon sinne tälle kaudelle, niin all in. OCC, siellä on vähän yli 50 kilometriä matkaa ja yli 3400 nousumetriä. Millaisen suorituksen sä olisit siellä nyt tyytyväinen? No viime vuonna, no toki vaikuttaa siihen, että ketä siellä nyt on viivalla, mutta kyllä mä siis lähtökohtaisesti haluan parantaa sitä omaa viime vuoden aikaa. Ja totta kai mä toivon, että se edelleen riittää sinne top 10 ja toivottavasti vähän korkeammallekin.